Oikee, helppo vasen miinus suppu. Heti pitkä, helppo oikee, koko ajan jäässä. 8. Nyppy 8, vasen eri. 3. Hae vähän pirun pitkä oikee nopee. Ja vasen täys 5. Nyppy 2. Oikee 3, pitkä tuo vasen helppo. 3. Oikee 2. Pirun pitkä vasen nopee plus silta. Nopea silta pomppii 120. Pitkä oikee nopea. 7. Pirun pitkä vasen nopee plus 10. Pirun pitkä oikee nopee miinus. Vaseeri 5. Oikee vaseeri suppu. Heti oikee 2. Pitkä vasen nopee plus helppo. 3. Pirun pitkä oikee nopee plus helppo. 7. Pitkä vasen nopee plus helppo. 10. Huomio kostee. Pitkä oikee nopee miinus kapea. Heti pitkä vasen nopee miinus. 5. Nyppy vasemmalle 10. Pirun pitkä oikee nopee miinus kirraa jäässä. Heti pitkä paha vasen. Pirun pitkä K oikee miinus tiukka. Ja vasen nopee plus 4. Vasen täys foori 150. Oikee täys jäässä 200. Huomio nyppy 5, lyhyt K vasen plus kapenee 4 jäässä, pitkä paha oikee. Jäässä pitkä paha oikee. Ja pirun pitkä vasen nopee kirraa, helppo alku. Heti oikee nopee miinus kapelle sillalle jäässä. Pitkä oikee nopee aukee ja pirun pitkä vasen nopee. 5. Oikee ja pirun pitkä K vasen miinus tiukka. Ja helppo oikee. Ja helppo vasen. Ja oikee rippu 9. Vasen täys 150. Nyppy oikeelle 4. Huomio helppo oikee suppu jäässä. Ja helppo vasen plus jäässä. 6. Pitkä helppo oikee aukee 120. Nyppy 5. Nyppy oikeelle 3. Huomio lyhyt oikeeri kapee silta. Ja vasen 5. Oikeeri 15. Huomio pirun pitkä K vasen aukee vähän. 8. Nyppy 7. Jäässä huomio jarrutus paha oikee suppu. Siis jarrutus jäässä. Ja pitkä vasen nopea miinus aukee 6. Lyhyt paha vasen risteys, heti pitkä oikein nopea aukee ylös ja kirraa yli. 10. Pirun pitkä paha vasen. 2. Pirun pitkä oikein nopea miinus jäässä. 4. Huomio nyppy pitkä vasen nopea kirraa tosi kapea loppu. Heti oikein ja pitkä vasen nopea miinus. 5 on jäässä. Hae pirun pitkä oikein nopea miinus. Ja pirun pitkä paha vasen. Ja vasen täys 140. Pitkä vasen eri helppo 100. Oikee eri suppu, nyt on putsia. Heti varo pitkä vasen eri 15. Oikee nopea miinus kapee silta aukee. 100. Oikee täys ylös 120. Pikkunyppy 100, vasen eri aukee, 220. Huomio pirun pitkä K vasen plus. 200. Oikee 2 K vasen miinus. Sen jälkeen alkaa jäätä. 4 jäässä, pitkä K vasen miinus kirraa. Ja pirun pitkä oikee nopea plus kirraa nopea miinus sillalle. 5. Jää loppuu tähän kurviin. Nyppy ja pitkä vasen nopea miinus aukee 200.
Lyhyt oikein nopea plus aukee. Ja vasen eri plus kirraa eri. 9 ja jää alkaa sen jälkeen. Pikku nyppy pitkä oikein nopea plus jäässä. Ja oikein 4, lyhyt tuo vasen aukee. Ja vasen ylös, jatkuu pitkä vasen nopea plus kirraa vähän jäässä. Ja K oikein jäässä. Vasen täys 120. Pitkä K vasen plus jäässä. 3. Edelleen jäässä. Pitkä oikein nopea silta jäässä. 2. Vasen nopea plus ja hidas oikein reikä sisällä jäässä. 10. Pitkä hidas vasen vähän jäätä. Lyhyt vasen nopea plus heti hidas oikein vähän jäätä. Pirun pitkä vasen nopea. Lyhyt oikein nopea plus kapea suppu. Heti vasen ja pitkä oikein, pitkä paha oikein jäässä. Vasen nopea varo sumppu. Ja oikein 4 lyhyt vasen nopea helppo jäässä. Aukee. Jää alkaa koko ajan. Jatkuu pitkä K vasen miinus 100. Oikein helppo vasen miinus suppu. Heti pitkä helppo oikein koko ajan jäässä. 8. Nyppy 8. Vasen eri. 3. Hae vähän pirun pitkä oikein nopea miinus silta kapea. Kerron sitten kun jää loppuun. Pitkä vasen nopea plus helppo kirraa 4. Vasen 15, pirun pitkä oikein nopea miinus. Hae vasen, kirraa pitkä hidas vasen. Lyhyt oikein nopea plus. 3. Pirun pitkä hidas oikein. Heti pirun pitkä hidas vasen. Oikein täys 4. Pitkä paha vasen. Ja vasen nopea. Vasen ja lyhyt pitkä paha oikein kirraa. 4. Pitkä vasen nopea miinus pilväs ulkona lopussa. 4. Vasen 2, pitkä oikein nopea. Heti vasen nopea plus. 2. Pitkä oikein nopea miinus aukee vähän oja ulkona. Ja huomio oikee ja pirun pitkä paha vasen. Ja helppo vasen 5. Pitkä hidas oikee. Kaksi. Pitkä hidas vasen. Ja oikein 4, pitkä paha oikein. Oikein nopea aukee 8. Huomio pitkä K vasen miinus pylväs ulkona. Ja pitkä oikein eri. Jatkuu pitkä K oikein tiukka. 2. Huomio vasen kirraa tiukka serpo vasen. Oikein nopea. Ja vasen 10, pitkä paha oikein. Vasen 2, vasen nopea plus aukee. Ja lyhyt K vasen miinus 7. Pitkä hidas oikein. Ja pitkä paha vasen. Ja pitkä hidas oikein. Ja pirun pitkä paha vasen aukee vähän. Ja kirraa. Pitkä paha oikein, älä oikase. Huomio pirun pitkä vasen nopea.
Oikee 2, pirun pitkä paha oikee. 2. Pirun pitkä vasen nopea plus kirraa. 4. Pitkä hidas oikee. Pirun pitkä paha vasen. 3. Pitkä vasen nopea sumppu, heti oikee miinus. Vasen ja lyhyt oikee nopea sumppu, heti lyhyt vasen nopea. Oikee 2, oikee nopea plus. 2, pirun pitkä vasen nopea. 4. Pitkä oikee nopea. 2. Lyhyt vasen eri plus 4. Huomio tosi pitkä vasen nopea. Aukeaa vähän. 3. Vasen nopea kirraa pahasti. Heti lyhyt oikee nopea. Ja silta pitkä oikee nopea plus kapea. Kapea alku. Jatkuu pirun pitkä oikee nopea plus. 2. Hae vähän pitkä vasen nopea aukee. 5. Pitkä oikee plus 15. Pitkä vasen nopea helppo. Aukee heti. Oikee. Ja lyhyt vasen eri plus. Ja nyppy oikeelle 2. Oikee eri plus. Ja lyhyt vasen eri. Heti lyhyt oikee eri. Ja huomio kapea silta pitkä vasen eri 100. Alas, pitkä oikee nopea plus kirraa sumppu kallio. Heti vasen 9 alas. Huomio lyhyt oikee nopea plus kapea, heti pitkä hidas vasen. Seitsemän. Lyhyt oikee nopea plus sumppu. Vasen kivi sisällä. Jako oikee 2. Lyhyt vasen nopea. Oikee vasen miinus ja pitkä oikee nopea plus helppo 10. Pitkä paha vasen aukee. 7. Serpo oikee. 6. Oikee ja pitkä paha, pitkä vasen nopea. Vasen ja lyhyt oikee nopea plus, kaide sisällä 3. Vasen kirraa pitkä paha vasen vähenee. Tosi kapea. Oikee eri jäässä, kivi ulkona. 4. Pirun pitkä oikee miinus ja taas paranee. Kaide kivi ulkona lopussa. 3. Pirun pitkä vasen nopea kirraa. Ei oo paljon lunta. Kapea suppu, oikee ja vasen heti pitkä paha oikee jäässä. Ja pirun pitkä vasen nopeus aukee heti. Pitkä oikee vähän jäässä. Ja sisällä pitkä aukee heti. 4. Lyhyt vasen aukee jäässä. Vasen ja oikee ripus 6 jää alkaa edelleen. Lyhyt vasen eri. Heti huomio pitkä oikee eri kirraa. Sumppu. Ja vasen 2. Edelleen jäässä. Hidas oikee pitäisi olla puhas. Silta. Tosi pitkä vasen miinus jäässä. 7 jäässä. Pitkä vasen miinus vähän jäässä. Heti helppo oikee miinus puhas. Helppo oikee plus vähän jäässä. 120 jäässä. Pitkä vasen aukee vähän jäätä.
ja helppo oikein jäässä. Vasen eri plus jäässä. Pitkä oikea eri aukee vähän jäässä koko ajan. 6. Lyhyt oikea eri kapea edelleen jäätä. 5. Lyhyt vasen eri plus edelleen jäässä. Heti helppo oikea miinus aukee varo sisä jäässä. 150. Helppo vasen miinus jäässä. 35. Huomio vasen 10. Pitkä paha oikee. Vähän jäätä. Pitkä vasen nopee vähän jäässä. Jatkuu pitkä vasen miinus tiukka sillalle. Vähän jäätä. 4 puhasta. Huomio jarrutus pitkä oikein nopee miinus jäässä. 730. Alku jäässä tästä suorasta ja sen jälkeen merkattu jäähän koko suora, mutta kirjoitettu, että alku jäässä. Ja hidas vasen risteys merkintä suunta. Pitkä oikea eri 120 jäässä. Pitkä oikea eri jäässä. Oikee ja vasen täysmiinus kapee. Vähän jäätä 120. Pikku nyppy ja oikee yli puhasta. 100. Huomio jarrutus pitkä vasen nopee miinus silta puhdasta. Heti pitkä oikee nopee. 8. Jarrutus pitkä vasen nopee. Hieman jäässä. 4 jäässä. Huomio pitkä oikee nopee miinus kirraa kapenee jäässä. Ja K vasen plus. Edelleen jäässä. Ja sit loppuu jäät. 100. Vasen ja lyhyt oikee miinus tosi kapea sumppu. 100 ylös. Pikku nyppy ja pitkä paha vasen risteys. 2. Oikee plus 6. K vasen plus kapea aukee. Oikee täys 4. Vasen heti lyhyt K oikee plus ja pitkä K vasen sumppu. Heti pyrkii K oikee kirraa. 3. Nyppy pyro pitkä K vasen plus kirraa. Heti oikee eri plus. Ja pitkä helppo vasen. Ja helppo oikee 35. Huomio pyro pitkä K oikee miinus. Ja pyro pitkä vasen nopea yli. Ja nyppy oikeelle 5. Lyhyt K oikee, pitkä oikee 2, tosi pitkä K vasen alas. 3. K vasen plus 15, huomio pitkä oikee nopea miinus kapeelle sillalle. Pitkä vasen nopea plus. Ja nyppy vasemmalle 4, huomio lyhyt K oikee plus kapea varo sisä 7. Pitkä oikee eri, heti pirun pitkä vasen eri yli aukee vähän 5. Oikee eri pikku sumppu 6. Oikee 2 K vasen miinus. Heti pirun pitkä K oikee. 100 huomio pirun pitkä paha vasen. Pitkä oikee eri helppo sillalle 5. Oikee nopea plus yli hypyn aukee. Jatkuu pirun pitkä K oikee miinus kirraa vähän. 3. Pitkä oikee eri silta. 2. Hae vähän pirun pitkä K vasen miinus. Ja oikee täys. Vasen täys. Ja oikee täys 120. Varo lyhyt helppo oikee kapea silta 240. Lyhyt helppo oikee yli kapeelle sillalle. Huomio jarrutus pitkä K vasen miinus aukee oja ukkona märkää. 120. Pitkä oikee nopea plus helppo. 8. Serppo vasen risteys. 4.
Oikee täys yli 3, K vasen plus kirraa. Heti pirutit ja K oikee plus aukee. Jatkuu pitkä oikee eri. Huomio jarrutus 3, pitkä vasen nopea plus. 4. Pitkä helppo oikee 9. Vasen ja lyhyt helppo oikee aukee. Jatkuu oikee täys miinus 4. Lyhyt helppo oikee minus kapee. Jatkuu oikee ja vasen eri kapeen. Ja oikee täys 7. Pitkä helppo oikee minus aukee 200. Oikee eri plus 200. Vasen kirraa, pitkä vasen nopea plus. Ja helppo vasen 7. Huomio oikee nopea miinus kapea risteys aukee. Ja oikee eri plus 5. Vasen täys 100, 100 on märkää, lyhyt paha oikee kapea risteys. 250, vähän märkää. Oikee 110, 110 vähän märkää. Lyhyt oikee heti pitkä K vasen yli aukee 150. Oikee täys silta pomppu 140. Lyhyt helppo vasen plus ja pitkä nyppy vähän oikealle 110, pitkä vasen nopea. Heti pirun pitkä oikee nopea plus. Pitkä oikee eri plus. Ja huomio pitkä vasen eri plus yli 150. Pitkä nyppy vasemmalle täys 4, lyhyt helppo oikee ja vasen täys 120. Lyhyt oikee eri plus kapea aukee 8. Nyppy pitkä helppo vasen miinus 4. Oikee ja nyppy pitkä vasen eri kapea 100. Lyhyt oikee eri aukee kostee 6. Helppo oikee miinus. Ja helppo vasen kapee 4. K oikee plus märkää. Vähän märkää. 3. Nyppy vasemmalle jatkuu pitkä vasen nopea risteys aukee levenee. Pitkä oikee eri plus. Ja nyppy pitkä vasen eri plus 120. Huomio paha vasen risteys kapenee. Nopea silta pomppii 120. Pitkä oikee nopea aukee. Jatkuu pitkä oikee eri. Ja K vasen plus. Oikee täys. 180. Pitkä nyppy jatkuu pitkä oikee eri. Heti huomio K vasen plus aukee. 8. Vasen täyskytys pomppii 8. K vasen. Ja pitkä K oikee plus. Ja huomio pitkä oikee eri pomppii 5. Pitkä vasen eri plus 6. Pitkä K vasen miinus. Ja pitkä K oikee tiukka 4. Huomio oikee nopea. Ja pitkä vasen nopea varokulma. Jatkuu pirun pitkä vasen eri. Ja pitkä nyppy jatkuu K oikee minus kirraa sillalle. Ja oikee nopea plus aukee. 7. Tosi pitkä vasen nopea kirraa vähän. Ja pitkä K oikee miinus. 100. Pitkä K vasen plus yli aukee 140 alas. Pitkä oikee nopea vähän jäässä. 7. Huomio pirun pitkä vasen nopea. Ja pitkä oikee nopea miinus. Heti pitkä vasen nopea miinus. 2. Tosi pitkä oikee nopea kuraa. 2.
Pitkä vasen nopee kuraa. 7. Nyppy 2, vasen eritys aukee 8. Pitkä vasen eri 6, risteys suoraan. Heti pitkä nyppy vasen laita, jatkuu pitkä oikein nopeus sillalle. Ja pirun pitkä vasen nopeus. 120. Pikku nyppy lyhyt helppo vasen miinus, tosi kapee ja helppo oikee yli. Ja vasen täys yli pahasti jäässä. 9. Pitkä oikee plus aukee ylös 5. Oikein. Ja vasen aukee 7. Oikee nyppy täys, oikee täys 100. Pirun pitkä oikein helppo yli aukee 3. Pitkä vasen täys 150. Hyppy lyhyt helppo oikein plus aukee 130. Vasen 3, oikein nopeus helppo. 150. Huomio, pirun pitkä vasen nopea plus, kirraa yli, helppo alku. Oikein. Ja lyhyt vasen nopea miinus, heti pitkä oikein nopea miinus. Ja pirun pitkä vasen nopea kirraa, heti tiukka serpo oikein. Oikein 2. Pirun pitkä vasen nopea plus, silta. 3. Pitkä koo vasen, kirraa serpo vasen. Ja serpo oikein aukee. Paha vasen sumppu, heti oikein nopea. 4. Serpo oikein, pikku sumppu. Heti vasen nopea plus 4. Pitkä vasen nopea aukee. Oikein nopea plus helppo. 3. Pitkä koo vasen miinus tiukka kirraa. Ja tosi pitkä koo oikee aukee tiukka alku. 3. Pitkä oikee täys 120. Nyppy ja vasen täys yli 6. Lyhyt helppo vasen 9. Huomio paha vasen risteys kapee jäässä. Ja vasen täys 5. Nyppy 2. Oikee 3, pitkä koo vasen helppo. 3. Huomio pitkä oikee nopea miinus kuraa oja ulkona. Pitkä koo vasen kuraa. 5. Helppo vasen sumppu ja oikee täys 7. Nyppy oikeelle 45. Varo pitkä vasen nopea plus kivi sisällä. Varo kivi sisällä. Heti koo oikee. Nyppy täys ja vasen täys 120. Silta nyppy 5. Pirun pitkä koo vasen kirraa kapee kuraa lopussa. Oikee eri plus kuraa. 120. Helppo oikee 120. Nyppy vasemmalle 2, helppo oikee aukee 150. Vasen täys 200. Lyhyt vasen yli 120. Huomio jarrutus vasen nopea plus aukee. Nyppy pitkä helppo oikee sillalle 150. Nyppy täys 100. Nyppy täys 120. Huomio nyppy 110, pitkä oikein nopea helppo alku. Spoori ehkä vähän. Ja vasen 2. Hae vähän pitkä koo vasen plus poppiin. 3. Koo vasen miinus. Ja nyppy koo oikein miinus sumppu. Heti vasen 3. Nyppy servo oikein aukee. Pitkä koo vasen miinus. Ja lyhyt koo oikein miinus 3. Pitkä paha vasen. 5. Oikein nopee. Heti pirun pitkä vasen nopee.
Ja pitkä oikein nopea miinus kapee 3. Nyppy vasemmalle ja huomio vasen, heti oikein nopea aukee. Oikein. Ja lyhyt vasen nopea, heti oikein nopea miinus vähän jäässä. Sumppu, vasen oikein ja pitkä vasen nopea. Ja oikein nopea miinus sumppu, heti lyhyt vasen nopea plus vähän jäässä. Oikein rippus vähän jäässä, helppo vasen miinus vähän jäässä. Heti lyhyt helppo oikein yli 200. Lyhyt vasen aukee 100. Pirun pitkä oikein miinus 100. Pirun pitkä oikein miinus aukee yli 4. Sitten rupee kohta alkaa taas sumet ja jäät. Pitkä helppo vasen 9 alas jäässä 9. Huomio lyhyt vasen kapea jäässä 4. Vasen nopea jäässä 100 vähän jäätä. Oikea rippus 5 jäässä. Pitkä vasen täys 8 vähän jäätä. Huomio pitkä oikein minus aukee puhas. Pitkä vasen plus vähän jäässä. Ja nyppy jatkuu lyhyt vasen aukee jäässä. Aukee ja kirraa. Pitkä oikein plus ylös aukee vähän jäässä. Nyppy pitkä oikeeri plus kirraa tiukka jäässä. Ja pitkä oikeeri plus kirraa. Ja nyppy lyhyt vasen eri sumppu vähän jäätä. Huomio 15 jäässä. Pitkä paha vasen kapea jäässä. Vasen ja oikee täys vähän jäätä 7. Nyppy oikealle 4, pitkä oikein plus kirraa nopeus aukee vähän jäätä 7. Vasen oikein helppo puhasta ja vasen 2. Pikku nyppy jatkuu pitkä vasen plus vähän jäässä. Sitten taas puhasta, nyppy vasella, että lyhyt oikein eri. Ja vasen eri aukee yli, vähän jäässä 7. Helppo oikein plus yli. Ja helppo vasen miinus, vähän jäässä. Ja nyppy oikealle täys miinus puhasta 8. Vasen ja pitkä helppo oikein miinus yli aukee puhasta edelleen koko ajan 150. Vasen 3, huomio oikein plus sumppu kapee ja kivi sisällä. Pitkä helppo vasen. Pitkä oikein täys miinus yli oja sisällä 7. Oikee täys 200. Pikku hyppy, lyhyt helppo vasen aukee 120. Huomio pitkä oikee täys yli hypyn 7. Oikee 6, lyhyt oikeeri plus heti pitkä vasen plus kirraa vähän kapenee 4. Lyhyt oikee minus aukee. Ja oikee vasen. Lyhyt oikee eri, heti vasen sumppu. Oikee ja nyppy pitkä vasen miinus. Ja pirun pitkä oikee plus yli. Huomio 3 jarrutus, tiukka serpo vasen. Pitkä oikee nopea plus. Ja nyppy vasemmalle 2. Lyhyt oikee nopea plus kapee. Heti lyhyt vasen nopea plus 2. Vasen nopea 15, tiukka serpo oikee. Oikee. Ja lyhyt vasen 100. Huomio pitkä vasen nopea pikku sumppu. Oikee. Ja vasen pitkä oikeeri plus 6. Helppo vasen miinus 6. Pitkä helppo oikee aukee 150. Lyhyt helppo vasen miinus 7. Lyhyt helppo vasen pomppu sisällä 6. Oikee nopee varos sisään 200. Helppo oikee miinus varos sisä 100. Nyppy oikee laita jatkuu vasen plus kapee varos sisä. Ja pitkä vasen. Ja pitkä oikeeri aukee ja kirraa vähän. Ja vasen.
8, oikea eri huomio, kirraa, suppu. Heti lyhyt vasen, suppu ja lyhyt oikea eri. 120. Lyhyt oikea plus ja pitkä vasen eri, kirraa.